Mä saan aina silloin tällöin kommentteja siihen liittyen, että mä olisin itse todellisuudessa vapaa muurari ja monesti tätä perustellaan tällä mun kanavan logolla. Ja mun täytyy sanoa, että kun mä lähdin aluksi tekemään tätä kanavaa, niin mun mielessäkään ei edes käynyt se, että tämän voisi jollain tavalla yhdistää vapaamuureihin. Mä kyllä tiedostan sen, että tää on yksi ele, mikä yhdistetään silloin tällöin aina vapaamuureihin. Mutta kun mä itse lähdin tekemään tätä kanavaa, niin se ei todellakaan käynyt mun mielessä edes tää koko asia, vaan mä ajattelin, että se on aika looginen, selvä, johdonmukainen päätelmä, minkä jokainen voi varmasti tehdä tästä kanavan nimestä, eli kiellettyjä ajatuksia, ja tästä kanavan logosta, ja kuinka se voi yhdistää täysin loogisesti siihen teemaan. Eli kun mä lähdin tekemään tätä kanavaa, niin tämä asia ei edes käynyt mulla itsellä henkilökohtaisesti mielessä. Kuitenkin mä saan aina silloin tällöin kommentteja asiaan liittyen, että hei, sun kanavan logo on vapaamuurarien tunnus, ja sitten tämän perusteella mä oon saanut jonkin verran vapaamuurarisyytöksiä. Ja sitten myös yksi toinenkin asia särähti ilmeisesti ihmisten korviin, eli mä joskus aikoinaan, kun mä otin ensimmäisiä haastatteluja, niin mä mainitsin, että vapaamuurariuden ei alun perin ollut tarkoitus olla minkään sortin negatiivinen asia. Nykymaailmassa se vapaamuurarien loossijärjestelmä on todella vinksallaan, ja jos mietitään niitä kaikista elitistisimpiä vapaamuurareita, eli puhutaan näistä 33 asteen vapaamuurareista, jotka on päässyt aika vaikutusvaltaisiin asemiin tässä maailmassa, niin se järjestelmä on vedetty niin, että se tieto pidetään siellä itse järjestelmän sisällä siellä huipulla, ja sitä tietoa käytetään oman valta-aseman kasvattamiseen tässä maailmassa. Ja loppujen lopuksi, kun mennään sinne vapaamuurariuden korkeimmille asteille ja perehdytään siihen tietoon, mitä siellä opetetaan, niin se on loppujen lopuksi syvällistä tietoa ihmisen psykologiasta ja siitä, miten se toimii. Ja nämä tahot nykymaailmassa on valinnut sen tien siellä korkeimmilla asteilla, että he pitää sen tiedon itsekkäästi itsellään ja pyrkii käyttämään sitä oman valta-aseman lisäämiseen tässä maailmassa. Niin kuin tunnettu sananlasku menee, tieto on valtaa. Ja vapaamuurariudessa käsitellään muun muassa syvällistä tietoa ihmisen psykologiasta. Ja mä oon huomannut myös sen, että tähän asiaan liittyy semmoinen tietynlainen fanaattisuus ja dogmaattisuus, että tieto voi olla negatiivista, tai että jos sä lähdet opiskelemaan sitä, mitä vapaamuuraripiireissä opetetaan korkeimmilla asteilla, niin sä vedät puoleen jotain negatiivisia henkiä tai muuta vastaavaa. Eli mä oon saanut myös tähänkin asiaan liittyen jonkin verran kommentteja, että nämä vapaamuurarijutut on todella pahoja ja näitä ei pitäisi katsoa ja sä oikeasti houkuttelet jotain negatiivisia entiteettejä ja sun muuta vastaavaa. Niin mulle henkilökohtaisesti tämä näyttäytyy sellaisena vähän samantyyppisenä dogmaattisuutena, mitä esimerkiksi uskonnoissa on. Eli mä en itse koe millään tavalla, että voi olla negatiivista tietoa, ja mun mielestä se on todella tärkeää lähteä opiskelemaan sitä tietoa, jota nämä valtaa pitävät tahot tässä maailmassa pyrkii piilottamaan ihmiskunnalta. Ja mä tiedän, että mä en ole myöskään ainut sisällöntuottaja, ketä on kohdannut näitä vapaamuurarisyytöksiä, eli esimerkiksi muun muassa myytinkertojista Thomas Vireen, niin jotenkin hänenkin firman logo saatiin jollain tavalla yhdistettyä vapaamuurarien tunnukseen, ja sen jälkeen hänkin alkoi saamaan vapaamuurarisyytöksiä. Mä koen, että tämä on aika ongelmallinen ilmiö näissä piireissä, ja mä itse ymmärrän termin salaliittoteoria tai salaliittoteoreetikko historian, eli joskus aikoinaan kun JFK, presidentti John F. Kennedy, murhattiin, niin ne viralliset raportit, mitkä julkaistiin tähän murhaan liittyen, sisälsi todella paljon epäkohtia, ja sen jälkeen todella paljon ihmisiä rupesi kyseenalaistamaan sitä hallinnon tarjoilemaa narratiivia siitä asiasta, ja sen jälkeen CIA itse alkoi popularisoimaan tätä salaliittoteoriaa tai salaliittoteoreetikko-käsitettä, ja sitä käytettiin toisinajattelijoiden hiljentämiseen. Eli mä ymmärrän sen termin historian ja sen, että miksi sitä termiä ruvettiin alun perin popularisoimaan, mutta kyllä mä sanon, että näissä niin kutsutuissa heränneiden piireissä on hyvin paljon sitä,
että ihmiset hyppää ihan liian helposti johtopäätöksiin. Että esimerkiksi jos tulee joku yksittäinen TikTok-video vastaan jostain aiheesta, niin sitten sen jälkeen ihmiset kuvittelee, että he tietää kaiken ja sitten he lähtee julistamaan sitä totuutena kaikkialla sosiaalisessa mediassa. Niin mä näen, että tämä on vähän sama asia, että mun kanavan logo tai tunnus, niin se voi olla yhdistettävissä johonkin vapaamuurari-eleeseen ja sitten sen perusteella ihmiset julistaa, että mä olisin vapaamuurari. Mä näen itse ton todella ongelmallisena, että tällaisten asioiden perusteella ihmiset hyppää lopullisiin johtopäätöksiin ja julistaa niitä omia päätelmiään totuutena sosiaalisessa mediassa. Ja sitten mä oon myös saanut muitakin syytöksiä, esimerkiksi, että mä olisin jonkin sortin Mossadin agentti tai jonkinlainen kontrolloitu oppositio. Ja yksi peruste tälle on ollut se, että mä kritisoin ideaa kansallisvaltioista tai valtiosta ylipäätään, ja sitten ihmiset on vetänyt johtopäätöksiä, että mä pelaisin sitten näiden globalistien laariin, ja että mä olisin jollain tavalla globalismin puolella. Vaikka mä oon monissa videoissa tuonut esille, että mä oon jyrkästi näiden globalistien suunnitelmia vastaan, koska mä tiedostan, että he loppujen lopuksi ajaa sillä koko hommalla vallan keskittämistä, eli sitä, että valtaa laitettaisiin avoimesti meidän silmien edessä yhä pienemmän ja pienemmän ihmisryhmän käsiin. Niin mä oon monissa videoissa tuonut esille, että mä oon myös tätä vastaan hyvin jyrkästi, mutta silti jostain syystä jotkut on vetänyt johtopäätöksiä siitä, että mä olisin globalistien luoma kontrolloitu oppositio. Niin tässä taas huomataan, että ihmiset kokee, että he voi sanoa ihan mitä tahansa ilman, että heidän täytyy edes perustella omia sanomisiaan, ja mun mielestä se on todella ongelmallista. Eli mitä tulee tähän salaliittoteoreetikko-käsitteeseen, niin kyllä mä sanon, että se voi ihan hyvin kuvailla monia henkilöitä. Ja erityisesti sitä, kuinka ruvetaan vaan julistamaan asioita totuutena jonkun yksittäisen logon tai jonkun yksittäisen videoklipin perusteella, mitä vastaan tulee sosiaalisessa mediassa, niin kyllä mä koen ihan rehellisesti, että tämä termi salaliittoteoreetikko kuvastaa joitakin ihmisiä. Ja mä oon aina tällä kanavalla pyrkinyt tekemään sen mahdollisimman selväksi, että mä en itse esimerkiksi tutkijana henkilökohtaisesti hyppää johtopäätöksiin, jos ei mulla oikeasti ole kattavaa tietoa siitä asiasta. Ja mä en ikinä tekeydy asiantuntijaksi, jos ei mulla ole oikeasti syvällistä ymmärrystä siitä itse asiasta. Eli se menee helposti sellaisen teorisoinnin puolelle, jos ei oikeasti lähdetä tutkimaan asioita perin pohjin, ja siitä voidaan käyttää mun mielestä käsitettä salaliittoteoreetikko, mutta itse mä tällä kanavalla en pyri siihen, vaan mä pyrin aina selvittämään asiat loppuun asti ennen kuin mä lähden julistamaan mitään asiaa totuutena. Eli tää on semmoinen asia, minkä mä haluan tehdä selväksi. Ja mitä tähän itse kanavaan tulee, niin mä voin sanoa, että tää oli täysin vaan mun oma henkilökohtainen idea. Kukaan ei mulle maksa tästä mitään, paitsi tietysti he, jotka haluaa tukea tätä mun kanavan toimintaa YouTuben kautta. Mä en kuulu mihinkään salaseuroihin, mä en ole vapaamuurari, mä en ole minkään sortin kontrolloitu oppositio. Eli mun mielestä olisi korkea aika, että ihmiset lakkais julistamasta asioita totuutena ennen kuin heidän väitteiden takana on oikeasti kattava todistusaineisto. Vaikka mä itse henkilökohtaisesti en ole vapaamuurari, niin mä oon kuitenkin opiskellut sitä tietoa, mitä opetetaan vapaamuurariuden korkeimmilla asteilla monia vuosia, ja mä oon tehnyt näistä asioista useampia videoita tänne mun kanavan jäsenpuolelle, eli jos sua henkilökohtaisesti kiinnostaa lähteä tutkimaan näitä asioita ja haluat saavuttaa sen syvällisen ymmärryksen, mitä tulee vapaamuurarien isoimpiin salaisuuksiin, niin kannattaa ihmeessä käydä tsekkaamassa nämä videot. Sitä kautta sä pystyt saavuttamaan sen todellisen syvällisen ymmärryksen näistä asioista. Linkit näihin videoihin löytyy tämän videon kuvauksesta. Kiitos paljon sulle, että katsoit tämän videon, ja nähdään taas seuraavassa videossa.